No niin, aloitetaan ottelun lehdistötilaisuus. Puijon pesis laukaa urheilijat. Ensimmäinen jakso Puijolle 3-1, toinen jakso 6-1 ja näin ollen koko ottelujaksoin 2-0 Puijon pesikselle. Kolmostilanteet Puijolle 18 kappaletta, laukalle 5 kappaletta. Aloitetaan ottelun perkaaminen sieltä pelaajistosta. Vierasjoukkojen parhaiten palkittu Ilari Kauhanen, kärkilyönnit 8-9. Omaa tehtävää ainakin sisäpelissä onnistui mainiosti. Mitenkä Ilari perkasit illan matsia? No, sen verran tuossa omasta tiehen sieltä yksi vielä puuttumaan. Ekalla jaksolla oli ehkä parempaa tuo ulkopeli ja sisäpeli. Sitten toisella jaksolla tuli ne pari läpäriä, siihen se oikeastaan meni. Vähän tuo sisäpeli takkus niin kuin on ollut vähän kauan teemana, mutta ihan meidän näköistä peliä. No, kiitoksia Ilari kommenteista. Ja näyttävä syöksykoppi siellä taisi tulla. Oliko ensimmäisellä jaksolla? Joo, se on. No. Kiitoksia kommenteista. Otetaan sitten ääneen kotijoukkueelta parhaiten palkittu Valtteri Pirinen. Tilastoissa 2 lyötyä, 1 tuotu, 4-4. Mitenkäs Valtteri kommentoisi illan ottelua? No niin, kyllä se oli. Niin kuin osas kelistä ja aikaa, kylmä keli ei vettä sanoa. Sen näköistä peliä se oli, mutta tehtiin tarpeellinen ja otettiin pistettä. Kiitoksia kommenteista, Valtteri. Otetaan sitten ääneen pelinjohtaja siltä. Pelaajat voi poistua kyllä meikäläisen puolesta. Ei tarvitse siellä kysyttävääkään olla. Otetaan sitten ääneen sieltä vierasjoukkueen pelinjohtaja Matias Hänninen. Tuossa pelaajat aika lyhyt sanaisesti kävi ottelua läpi. Hieman paistoi sieltä, että sisäpelissä vierasjoukkueella hieman hankaluuksia ja vähän kolleja keliä. Mitenkäs Matias sinä summaisit tätä illan ottelua? Joo, kolleja keli oli ja sitten meillä on vähän tuo loukkaantumistilanne semmoinen, että 12 mistä saa hankasaa ja niistäkin on juoksijoita tähän tarkkaan 9 tai 2, että pystyy juoksemaan. Mutta Ilari meni tänään kyllä hienosti kentälle, ettei se siihen. Et se oli semmoista niin sanottua taistelua tuossa. Harvemmin kun kaveri sai molemmilla jaksoilla heti siihen ensimmäiseen sisään. Niin ekalla toi 2 ja toisella 3, niin se vähän niinku heti oltiin takaa ja ajatella sitten. Mut parhaan me tehtiin, ei voi mitään. Kaveri oli tänään ainakin tuolla paljon mitään. Kiitoksia Matias kommenteista. Otetaan sitten ääneen sieltä kotijoukkueen pelinjohtaja Jaska Huttunen. Onnittelut voitosta ja jäisikö Jaskalla vielä kommentteja tähän viimeiseen puheenvuoroon? Minkälaiset mietteet illan ottelusta? Kiitos. Päästiin vähän kokeilemaan nyt, että tuossa Atte kakkoseksi ja Kasperi ulos ja sitten vielä tuo Tuisku tuonne jokeriksi, niin vähän erilaisia variaatioita, mutta nehän oli tänne ihan toimivat. Katsotaan sitten, mitä sunnuntaina jatketaan. Ja tähän tämä keli oli aika raaka ja pitää olla vaan valmis pelaamaan näissäkin keleissä. Oikeastaan kai siinä muuta. 3 pistettä ja 1 runkosarjapeli jäljelle. Sitä kohti minne. Kiitoksia Jaska kommenteista. Onko sitten lehdistöllä pelinjohtajalle kysyttävää? Jaskalta kysyisin vaan, että oliko toi Moisio ja Märsyyden poissaolo ihan lekuutusta, vaan ettei siellä mitään ole. Kyllä, ei mitään riskejä tässä vaiheessa muutenkaan, niin saivat pojat hyvät huilit nyt tuolla, että Moisiolla tuli 3 peliä tuossa putkeen ja missä aika iso lastin kantanut tuosta juoksemisesta, niin sai nyt vähän pitemmän huilin. Niin, pelas sukeriakin maanantaina. Niin, Moisio oli, sitten Märsyllä. Niin, joo. No, onko muuta kysyttävää? Tuolta Hänniseltä vielä kysyisi, että mitkä ne on tunnelmat nyt sitten laukaa ja tämän kausi alkaa olla niin kuin pulvessa pian. Joo, pelataan ja rautitaan pesiksestä. Kelit saisi olla vähän parempia. Mukavempaa. No. Selvä, kiitoksia. Jos ei muuta kysyttävää, niin lehdistötilaisuus on päättynyt. Kiitos.